pikkuhiljaa KTP ja pakkaa saa tässä nostettua ylöspäin. Ja Lindfors hakee siihen syöttöä vähän pomppiin, mutta sitten tulee Agiri sieltä taustalta ja jättää siihen Mäkijärvelle. Mäkijärvi, Mika lähtee laukomaan, mutta suoraan Lasarevin syliin se menee. Pelannut. Ja sen jälkeen sitten nämä KPV:hen. Kun sieltä nyt tullaan, niin nyt on erittäin vaarallinen tilanne. Laukaus tulee paha kimmokoinen, siitä tulee ylöspäin. Uutta palloa sinne keskustaan, laukaus tulee, mutta se on kuitenkin Lepolalle helppo pallo. Onko Baaro pitkää palloa ja siellä on Mika menossa, siitä pääsee kokeilemaan. Ja vähän siinä taitaa Lasarev saada käsiä väliin. Erittäin hyvä maalintekopaikka siihen KTP:lle. Ja onko Baaron loistava pitkä syöttö. Vähän siinä ottaa molemmista jaloista sillä tavalla, että se peittää sen pallon, kun se sieltä tulee. No, joka tapauksessa kulmapotku on ilmassa ja nyt jää pyörimään siihen maalin edustalle ja sitten taustalta veto. Ihan napakka kuti siitä lähtee kalkoringalta, mutta se menee kuitenkin reilusti maalista ohi. On nää KPV:llä nyt sitä saumaa heti tässä alussa. Ja uutta palloa toiselle puolelle, siellä on Roiha. Matala keskitys ja päästään myös pukkaamaan ja ihan vaarallinen tilanne siitä tulee. Ja loppujen lopuksi kulmapotku siitä Tarvosen puskusta. Joten ei se. Ei ollut hullumpi. Roiha siitä hyvä tuollainen pikku nosto ja sen jälkeen pomppupallo tulee. Ja vähän siitä pallon menetys ja sen jälkeen ylöspäin lähtee siinä vauhilla KPV tulemaan. Tarvonen spurttaa sieltä ja sieltä spurttaa myös Roiha ja Roihalle tulee ja nyt pitäisi kyllä tästä jo maalia melkein laittaa. Ei onnistu ja pelaa siihen taustalle ja uusi tontti tulee. Viites kuukausi pääsee laukomaan, mutta KTP puolustus peittää. Kyllä oli nyt Simo Roihalla siinä, jos olisi pystynyt suoraan sen laukauksen siitä laittamaan. Ehkä nyt sitä vähän parempaa yritystä sitten kotkalaisilta. Mika tulee sinne boksiin sisälle. Saako käännettyä omille? Ei saa käännettyä, vaan suoraan menee Lasarevin syliin. Viites kuuke. Ja sitten uusi laukaus ja ei hullumpi yritys Abubakar Dumbialta. Menee kuitenkin hiukan maalista ohi ja yli. Tässä vielä uusintana. Siinä kun on nää tonttia, niin miksikä se ei sitten. Seuraava kulmapotku se on siellä ilmassa ja päästään myös puskemaan, mutta tuo suuntautuu ihan reippaasti yli maalin. Tyssä nyt matka sitten siinä kun vastustajan eteen on tullut. Saarev pitkä avaus lähtee, erittäin pitkä avaus. Ja siitä vähän epäonnistestikin rutsi suoraan Ateen päähän ja se pukkaa sitten, tulee Roiha ja pelaa siihen Dumbialle ja sen jälkeen olisiko siitä uutta tonttia jo hetken päästä luvassa, kun ne nyt pyörii erittäin näppärästi peliä. Siinä joutuu myös Lepola puuttumaan peliin. Tilanne joukkueiden kokoonpanotkin tähän toiselle jaksolle, kun siellä ollaan heti ollaan Dumbia paikassa. Tarvonen Dumbia ja uusi paikka ja sen jälkeen loppujen lopuksi loistava Lepolan torjunta. Dumbia juniorille siellä nyt. Dumbia. Hyvä on Okubaron katko. Ja sen jälkeen sitten tullaan Okubaroon päin. Siitä ei rikettä tule, mutta lähellä on, että tulee KPV-maali. Joka tapauksessa loistava Lepolan torjunta. Ja katsotaan nyt uusintana tuo tilanne. Polvella vetää siitä suoraan Okubaroa vatsaan. Siitä ei rikettä tule.
mutta toki sinne se Henrike muutenkin oli. Asiaerä pallon takana nyt KTP:llä pitkästä aikaa jonkinen sortin tilanne rakentaa sitä avausmaalia tähän peliin. Lindfors ei siitä pääse laukomaan ja sitten avautuu Voutilaisen paikkaan, mutta laukoo kuitenkin ohi. Ja se ottaa sitten KPV:n pelaajista osumaan, joten KTP:n kulmapotkulla jatketaan. Ja seuraavaa palloa ylöspäin. Päästäänkö sieltä nyt ihan tonteille saakka? Päästään! Erinomainen paikka siitä tulee. Se kuitenkin Lazarev torjuu ja loppujen lopuksi KTP-pelaajistosta myös suoraan menee päädystä yli. Siinä taas nähtiin, kun nyt laitetaan sitä pidempää syöttöä, että kun siitä se paikka tarjoutuu Mikalle. Toisella puolella oli ja sitten Lindfors pelaa hiukan löysästi. Ja sen jälkeen Ahde tulee ylöspäin. Dumpia on mukana hyökkäyksessä. Niin on Tarvonen. Roiha tulee sieltä taustalta. Roihalle se syöttö tulee. Roiha pääsee laukomaan. Suoraan menee kohti. Lepolaisen hoitaa. Seuraava yritys. Matala laukaus lähtee. Ja ei mene Tarvosen jaloista, vaan Okubaron jaloista. Joten seuraava kulmapotku KPV:llä sitten tulossa. Ja sitten on siellä Ahde. Laakso saattaisi olla sieltä tulossa kehiin. KPV:n oma kasvatti, kun nyt tullaan seuraavaan tilanteeseen. Ja sitten on uusi paikka. Vähän meinaa pompata siitä Lepolalta, mutta hyvin hoitaa. Hyvin pelaa Lindfors. Saa siihen Sakalle. Ja Sakan korkea keskitys tulee ja päästään pukkaamaan, mutta kuitenkin Lazarev ei suurta hätää tuossa ole. Varmasti sen käy pallon siitä koppaamassa. Santtu! Jalka pois vaan, 4-9, vasuri, se leikkaa sisään. Okubaro, hyvä syöttö sieltä kahden pelaajan välistä. Ja nyt on sitten Mikan tontti. Ihan ei siitä saa käännettyä. Menee hiukan maalista ohi. Siinä nähtiin kun vähän nopeampaa hyökkäystä. Ja suoraviivaisempaa. Ja Mikalle niitä syöttöjä sinne linjojen väliin. Se on se KTP:llä se lääke. Ja seuraavaa palloa sinne Lindfors. Tulee ja saa pelattua siihen suoraan eteenpäin, mutta siinä on siellä alhaalla seuraavaa nostoa boksiin. Ja sitten loppujen lopuksi KPV vapaa potku siitä tulee. Ja myös Rutsille toinen varoitus ja ulosajo. Toinen lisäaika minuutti ja nyt on sitten Lindfors ja Mika keskustelemassa ottelun erotuomarin kanssa. Siinä vielä uusintana tuo tilanne. Onko KPV sitten uudemman kerran näin sieltä? Puolustuksesta lähtee kohti seuraavaa hyökkäystä. Ja seuraava tilanne on ja lähellä, että siitä ei reboundista KPV maalia käy tekemässä. Ja sitten menee Matias Lindforsin jalka. Ja soiko siinä sitten saman tien loppuvihellys? Kyllä soi. Tämä peli on paketissa 0-0. Lukemat tässä kohtaa. Ja KTP nousee siis 3 pisteen päähän Oulua, yksi peli vähemmän pelattuna.